Vai pyöri vai? No kun mä olin kiekkovalmentajana, niin tulin antaneeksi Suomen Yrittäjille tämmöisen haastattelu. Siitä haastattelusta tuli jonkinlainen piraali-ilmiö. Mitä piraali? Niin siitä tuli jonkinlainen tämmöinen niin kuin viraali-ilmiö. Sitä jaettiin yli 4000 kertaa ja siitä tykkäsi yli 12 000 ihmistä. Se keräsi noin 3,5 miljoonaa näyttöä kuulemma ihan minimaalisella budjetilla. Liikenneyrittäjien sivulla kasvoi yli 261% ja uusien jäseniksi liittyjien määrä kasvoi 52%. Kaikki siis yhdellä videohaastattelulla. En mä ainakaan mitään tämmöistä yrittänyt. Sitten jos liikaa yrittää, tulee vaan hiki.